reckon. How did he die? I had to kill him. It was too late. He turned. I had no choice, I swear. But look, he was my friend, too. He was the best one I had here. I know, I know. He frustrated the shit out of me sometimes. I loved him like he was my own kin. Another dead friend. Another dead brother. I trusted him. I trusted him with those explosives. God, maybe if I didn't leave him there, he'd still be alive. Jade. Yllättäen se tuli sieltä taas. Jade, god damn it. Just give her time. She needs to grieve. Niin se piti. Aha. Mikä se oli? Sarah. Shit. Get down there. We can't let them take him. Ah, mitä? Okei, mitä mun pitää tehdä? Vittu, niitä on kolmas kivi. Neljä. Puolin perkele. 1200 pinnaa menetin sitä. No ei pääse jo mitään. Onko tuo kuitenkin tuota save zone? No ei kuitenkaan mene tuonne sisään. Niitä on kaksi vielä. Vittu, kun Olavin nämä ymmärtäisi, mitä mä teen. Sielläpä on muuten aika hyvä. Aika hyvää tuota. Tuo. Mä nyt luotan siihen, että nuo ei tule tänne. Täältä tulee taas military shovel. No joo.
Police Baton 59 on. You can craft new item. Premium throwing star at receipt. Tuolla on joku. Oho, rifle, hei. Wow. Katsotaas, onko täällä muualla vielä. Oho, mitäs sieltä löytyy? Mikä siinä on? No. Kyllä mä tiedän, että se on siinä, mutta kun sä et ota sitä. Joku kirvesen siellä on. No ei sitten. Mistä kauttahan mä pääsen sinne? Blueprint Shashigalga, mikähän se on? There's no one inside. They took Zera and drove away. Uh-huh. Okay. No, mennään nyt katsomaan kuitenkin. Ei sitten. Oh, shit! Reckon. Zera's been kidnapped. His trailer's on fire. God damn it! You see what happens when you fuck with Rice? You should never have hit that school. Some of our people spotted a big knot of bandits heading back to Rice's garrison. That's gotta be where they took Zara. You go there and you find him and you bring him back alive. You hear me? Vittu, tuliko ne tänne sisälle nyt sitten vai? No voi vittu. Mitä kello on? On vasta 11. Miten mä pääsisin? Missä se on tuolla? Tossa on safe zone. Kumpaankohan mun pitäis mennä? Katsotaan. Tänne me nyt ainakin toistaiseksi ollaan menossa. Ikinä muista, mistä täältä pääsee sisään. Katsotaas. Pitäisköhän mun käydä vaan nukkumassa. On vähän helpompaa.
helpompaa. That's it. There's nothing more you can do. Yeah, well, eyes can throw a lot. Don't tell me you cannot sleep. Aina mä lähden mutta väärään suuntaan juoksemaan näistä. Jos pystyy valitsemaan, niin se on aina väärä suunta. Okei, nyt lähdetään Zeree etsimään. Tuoltahan se varmaan. Mikähän tää on, tää protect juttu tässä? Words. What are you doing out here? Digging for worms to go fishing, of course. What else is there? You want a list? No. I want to go fishing. I am Omar Boss. You will take me to my secret fishing spot. I will reward you with something I couldn't care less about, but you would think is wonderful. Deal? Myöhemmin. Ei nyt, mulla on kova tehtävä kesken tässä. Ei voi. On tosi hyvä, että se karkuu juoksemisessa kyllä. Mikä tekee sen mä sen etupuolelta lähden juoksemaan, takapuoleltahan se pitää juosta, niin se ei sinä. Hurry up, Crane. We gotta get him back. Aha, tuolta pystyy hyppäämään vissiin ainakin. Tuossa oli tommonen. Pystyykö tonne? Onko se muuten hei ylhäällä vai alhaalla? Aha, se onkin tuolla. Elikkä alaa kautta varmaankin kannattaa mennä. Ei tarvi hyppiä niin kauhean korkealta alas sitten. Okei. Okay. Täällä löytyy tämmösiä. Onko tää merkitty kartta? Ei. Niin, mikähän tuo Holy Ear Tunnel? Toxic Lition. En muuten kaahtanut, onko täällä yhtä örkkimörkkiä, mutta onneksi ei ollut. Missähän sitä Toxic Lishenia täällä on? Tuolla. Tuolla. Mitähän se oikein on? Parempi kuin en jää sitä nyt tähän ehtimään. Tuossa tuo saatana räjähtelijä perkele. Brecken, the garrison shut down. The doors are sealed off. I don't think I can get in. Find another way in then. Check the back, but don't take any stupid chances. Those bastards will rip you apart if they get the opportunity.
pääse siitä. Mitenkäs tää kivi? Ei. Mikähän skill pointsi mulla on muuten? Kauhean vaikeaksi, mä sitä en ota kyllä ainakaan ihan ensimmäisenä. Press G and point to direction to execute. Tuo. Mitenköhän tuonne pääsee? Mhm. Hyvä kun nää ite... Oh. Mitä? Hui vittu kun sääke. Niin tota... Sanno, että mene sitä ja sitä kautta, niin ite kuitenkin tietää mistä pääsis sinne, mutta ei kuitenkaan mene sitten ite. Tuolla olis tommoset. Hmm. Mikähän tekee tossa tommonen toloppaa? Ei pääse. No se sieltä seurailee minua kovasti. Sen tulee niitä volatileista, perkele. Vittu. No sieltä tulee yksi. Mene pois. Mitä tuolla? Ah, no on sotilaita, nuo. Tämäkin on kyllä hyötyä, kun sitä vaan muistaa käyttää. Sehän ei tarkoita aina, että mä muistan käyttää niitä, mutta... Mutta mitenköhän mä tuonne sisälle pääsin? Varmaan tää auto on jossakin. Voiskohan... Okei. Okay. Found an entrance. Can't say it was easy though. I'm going in. Just keep your eyes open. Good luck in there.
Oh, siis on monta, monta örkkimörkkiä kerennyt tappaa. Okei, okay. Climb to the roof. Aha, okei. Okay. Mitenköhän mä sinne pääsin? Mä epäilisin, että... En sitten osaa kävellä eteenpäin. Helvetin vaikeeta. Tuosta no. Ei vittu. Pitäisikö hypätä tonne? Noin. 11 vähän tuolta. Tonne noin. Minkä takia tossa? Aha, okei. Okay. Onko tossa tikapu? Onko täällä noita... Vai mitä ne on no? Jätetään noita. Pitäkää mun tappaa noita. Käytä osuu. Now you're just making me mad. Mitä no oikein on nauttineet, kun ei kuole mille. Beef cleaver. Täältä rupee löytymään ihan hyviä aseita, hyviä, mutta parempia aseita, sanotaan näin. Hi, I'm speaking. Just wanted to remind you to not be playing heroes in the dark, huh? Get back here or find a safe house. You've got about one hour. Tulee tuo örkkimörkki tuolta, mutta... Jaa, se. No. Tätä sä et torju, sen mä en tiedä. Kyllä mä tiedän ja sillä mä sen teinkin sulle. Haha. Eikö se nyt kuollu kuuli? Ei ihan. No.
Itse jos täältä ei saa mitään. Ei veitsi tuli ainakin. No en ruppee. Mä kyllä luulin, että mulla oli heittotähti, mutta haetaan näkö tuo mitta. Tehäs muuten noita Molotovin cocktailita. Näytä kun 5 tekkiä, niin sai 10 molotovia. Exploring damage on 25 vaan. Mitä hyötyä tommosista on, jos ne ei niinku sitä... No, käytellään noita. Tuon voi vaan. You know the drill. Get to the nearest safe house and wait until dawn. Good night. Oho, beef cleaver. No toisaalta emme kyllä noin hyvää asetta halua jättää tuonne. Tuosta vaan. Jaha, mitenhän mä löymän sisälle. Voin mennä tonne. Mitään kahtomaan, että tuoltahan mä tietysti voin mennä kokeilemaan, että mitä sieltä löytyy. Missä se tiesi, että minä olen täällä? Missä tämä pyssy on? 79. Tosi hyviä. No. Tosi ja tosi, mutta... Sanotaan, että parempia mitä mulla on. Sillä on otsalamppu, hei. Niin se kello on nopea. Night is coming. I know. Pitäisikö ne nuo käydä tappamassa ensin vai? Vai tuota... Pistettäis tuota tuo...
Onko ne alhaalla? Ne on alhaalla, joo, no en mä sitten niitä. En mä sitten niitä. Elikkä tuossa on se, mutta täällähän oli jotain tutkittavaa täällä. No ei sitten. Crane here. I could really use some GRE support right now. That's too bad, Agent Crane. This is the Ministry of Defense. The fuck? What the hell's going on? What happened to the GRE? The Global Relief Effort's position here has been diminished. We are in charge now, and we have declared Harran a Code 1 target zone. Wait. Just hang on. You can't just carpet bomb this place. There are still hundreds of innocent people in here. Maybe thousands. Surely you can understand that. Okay, just listen. There's this scientist in here named Zera, and he's been doing research on a cure, and he's really close. I've seen the research. If you bomb the city, just... Acknowledged. The chances of one scientist in a wrecked city coming up with useful results are negligible at best, but... You have 48 hours. Okay. Mutta minusta tuntuu, että mä rupean lopettelemaan tähän ja jatkan tuota ensi kerralla tästä sitten. Eli ei mulla muuta tällä kertaa. Kiitoksia ja se on moro.